Terve. Nyt mä lähdin semmoisella videolla kuule liikkeelle, että mä vähän selitän ensi viikon suunnitelmia, mitä mä meinaan ja mitä mä teen ensi viikolla. Ja tämä on ensimmäinen osa kahdesta videosta. Ja mä semmoista, että katsokko, mulla on ollut tämä Roden mikromikki, niin sanotusti. Niin mä ajastun, että on hyvä äänenlaatu ja näin, mutta voisi tietenkin pikkusen olla parempi. Ja niinku, mä nyt on tämmönen, että kun mä etin jotain, niin mä etin vähän sitä parempaa. Niin nyt mä löysin sitten, tai oon kahtonut muutaman vuodenkin sitä Roden mikkiä, ja nyt sattui semmonen asia, että mä sain tilattua sen. Ja mä itse asiassa tilasin sen Kokkolan laitevälitys, joka on musiikkiliike Kokkoisen rantakadulla. Sitten sinne mä tilasin sen ja se tulee ensi viikolla. Eikä ensi viikko odotellessa. Sitten tällä menneellä viikolla mä kävin ostamassa Kokkolan kuvatiimi, eli kokkolalainen video- ja valokuvaliike, niin jalustan, joka oli semmoisen joka paikan höylä tai semmoinen, tiedättekö, että voi kantaa mukana, eikä ole mikään iso koljetti, mutta ei ole mikään pienikään. Niin merkki on Manfrotto. Ja sitä kehuttiin ja tätä kehuttu paljon, mitä mä oon lukenut. Ja sitten mitä mä oon puhunut ja kertonut mun toiveita sille tulevalle jalustalle, niin tämä Kokkolan kuvatiimi henkilökunta on etsinyt sitä. Ja tämä nyt tällä viikolla mä sain ne esitteli Kokkolan kuvatiimissä sitä ja mä ajastuin saman tien ja tehtiin kaupat. Ja tässä nyt tein tätä ensimmäistä videota sillä jalustalla. Tämmönen tuli. Ja tämä on paljon parempi kuin se, että mä en pidä tuota kameraa jossain pöydällä tai jossain kirjojen päällä tai jotain muuta. Mutta tämä on nyt on hyvä. Jotta ei kerralla kaikkia. Kerralla ei saa kaikkia hommata. Että yksi kerrallaan palaa palalta. Ensi viikolta mä odotan paljon, siis mä saan haettua ja maksettua sen uuden mikrofonin, joka tulee, niin mä odotan sitä paljon. Ja niin se on Rode, niin kuin edellisellä videolla kertoi, mutta se kuinka hyvä se on, niin mä odotan sitä paljon ja mä jännitän aika hyvin sitä ja aina sitä uutta asiaa jännittää, oli se mikä tahansa. Joillakin on joku muu, mutta joillakin on harrastus ja joillakin on joku muu, mutta mulla on tämä uusi mikrofoni, joka tulee. Niin sitä nyt jännitän ja jännällä odotan ensi viikkoa.